the YouTube channel? Mr. Chelsea. How is it? Mr. Mr. I am the right friend. Yeah. Ihan pakko vähän tota... Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin! Me saatiin hullu idea Ossin kanssa mennä syömään niin monta sushia, kun vaan suinkin pystytään. Laitettiin 1000 euroa jälleen panokseksi ja katsotaan, että kumpi pystyy syömään enemmän sushia. Ei mitään, mennään Itsudemoon! Näitä pitää syödä aina kaksi, niin sit saa yhden syötyä. Joo. Elikkä tää vastaa yhtä sushia. Sillain sovittiin tossa haasteen alussa. Sitko minä? Niekin voin. Tonni haaste käynnistyi. Nyt. Tää on kyllä vaan paras susipaikka, missä on ikinä ollut jäätävä hyviä. 50 on ihan minimitavoite. No mä voin se saman setin vetää kaan. Ja 15 lautasia vedetään aina. Ja tota, yksi täyttökerta tarkoittaa 15 lisää. Kunnes toisin todistetaan. Odotakaa tämmöstä ennen vetää. Mikä tää on joku... Katkarapua sisällä. Katkarapuja jotain. Vau. Tonni käteen. Tänni toteen. Siinä on se eka. Lähdetään hakemaan lisää sakkaa. Täällä on tosiaan hurja määrä laatusafkaa tarjolla. Noita pari. Nää on kans ihan piru hyviä nää mielet. Elikkä tässä on nyt 5, vielä 10 tarvitaan lisää. Niin... 15. Kakkoskierros. Meillä on jatkot tiedossa. Siellä musatkin soi. Vetää tän soijasoosi. Piru hyvää kyllä. Ui. Jää mä tarkennan. No niin. Voi että. Tässä on 30 takana. Lisää. Let's go. Onko rahkaa? Kolmas kierros. Taas on 15 ladattu, eli nyt ollaan syöty yhteensä 30 ja näiden jälkeen ollaan syöty 50, 45. Hyvin laskettu. Thanks bro. En mene ohi 10. Häviä äkkiä, jos kilpailu. Mikä tää hiki on? Sä mitä on hikeä? Onhan. Kokeile. No. Tuska hiki. Pelkää, että häviää taas. Kiitti. Kiitti, kiitti. Veli vasa. Hyvä. Ja vielä lisää. Neloskierros. Onko jatkot tiedossa? Hyytyykö Ossi? Nyt olisi se 50 vedetty. Selkeästi rupeaa nyt niinku hidastumaan toi. Mister Seinä vastaa. Mulla on ihan pakko vähän tota yötä avata, koska... Jes. Kyllä vielä mahtuu, mutta
Nyt takaa tuntuu siltä, että joku taas maksaa tonni rahaa Ossille. Mulla on sellainen 2 tähän 55 groupiin. Näyttää kyllä aika tiukalta. Näyttää siltä, ettei hyvin näe. Jos kaikki tulee vetämään tänne jotain syömishaasteita tämän jälkeen, kun niin. Tulee kuinka hyvää tää on. Ja niin koittaa rikkoa Mr. Zeusin 50 susin challengen. Tää on 56. Jokuhan voisi kommentoida sitten kommenttikenttää, että paljonko on näissä kavereita vedetty. Ja jep. Näyttää kyllä pahalta toi Mr. Seinä. Eihän pikkulinnulle ei saa heittää niinku riisiä talvella tai koskaan. Ne syö sen sitten turpaa siellä maassa ja sitten kuolee. Joo joo. Tässä on vähän semmonen pikkulintumainen fiilis. Mut itellä ainakin. Että. Hei, jäi vielä. Noni. Aseen, mutta. Joo, pöytävarauksella. Tää on niin suosittu mesta, että tää on melkein aina täynnä, niin kannattaa varata sillä lailla aikaa miettiä, että milloin menee seuraavana päivänä esimerkiksi. Että itse köyhdyin taas 1000 euroa ja joudun julistamaan Ossi Helmutin voittajaksi. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Mutta kysymys kuuluu, asettaako Ossi teille 58 sushin rajan seuraava, sille kun tekee seuraavan vastaavallisen videon, vai 60? Mitä sanoo Mr. Ossi? Mikäs se on mukavempaa? 60! Ladies and gentlemen, this is Ossi. Kiitos. Täältä löytyy sitten jälkiruokaosasto jäätelöä. Tää on meinaa herkkua. Tähän törkeen hyvää toi vaniljajäätelö. Tuohan tää YouTubettaminen ihan hienoa hommaa. Tulevaisuuden ammatti. Ja jollain se on jo nykyisyyttä kiinni. Se on myös meikäläisen unelma, että pistä painat tilaa ja nappulaa ja tuu meikäläisen matkaa. Meidän matkaa. Mut joo, siis tuli syötyä hyvin, että ei mene tämän päiväinen reeni varmuudella, ei mene hukkaan, koska tuli syötyä niin paljon. Joo, ja huomenna luulis kyllä kulkemaan hillarien tankattu vähän, niin jaksaa reenata. Jep. Tänään oli toi rintalihasreeni ja tuli tehty 100 kilolla, tuli tehty 15 toistoa. Penkkiä nimenomaan. Penkkiä nimenomaan. No niin, nyt on sushit käyty syömässä ja pieni pöhinähän siitä tuli tuonne vattaralueelle. Pistäkää kanava tilaukseen, painakaa likee, kommentoikaa tuonne alle, mitä tykkäsitte ja nähdään seuraavassa videossa. Boom! Tänään on se päivä, kun teen ihan mitä haluaa.